Kiitos Osmo. Tosi hyvä joukkue. Mahtava joukkue. Säkin olet ihan hyvä. Vaikka et siellä tullut niin tiukoille kuin minä. Kiitos ja onnittelut. Me voitettiin 1-0, mutta oli kyllä kova peli. Oli kyllä tosi tasasta. Selvä. Ajatusta Jyrki tuolla laajemmalla kameralla. Joukkue pelasi hyvin. Mä vähän sössin nyt. Mun täytyy vähän treenata, että pärjätään huomenna. Joukkueen uusi regaatti avataan. Onnistumisen fiilis. Ota jalka sieltä. Ota se jalka sieltä. No joo. Ota. No niin. Hyvä. No jee. No niin. Hyvä.